Talvihan on ollut kiireinen, että viime vuonna ajettiin Outlaawia ja tälle vuodelle siirryttiin SPS-luokkaan. Ja sehän tiesi, että moottorin pitää tehdä uudistuksia ja me vaihdoimme polttoaineen ja myös ahtamismuodon. Elikkä viime vuonna meillä oli tämmönen Pro Sarker remmiahdettu moottori ja se muutettiin nyt turboahtimille ja metanolille. Että siinä tuli yllättävän paljon näitä muuttujia ja uusia juttuja niin kuskille ja tiimille ja kaikille. Kotona on 5 minuuttia käytetty autoa, eli tänne lähdettiin ihan periaatteessa tyhjin käsin niin sanotusti, että lähdetään kokeilemaan ja toivotaan, että säädöt sattuisi kohdilleen ja työtä on riittänyt vielä täälläkin. Että eilen ainakin oli se, että meillä oli alkuun liikaa voimaa tuossa radalla ja sitten meillä oli sen jälkeen liian vähän. Että hiukan ollut ongelmaa, mutta eiköhän tämä tästä saada pikkuhiljaa palaset kohilleen, niin rupeaa tulostakin syntymään. Kyseessä on 69 vuosimallin Dartti. Siinä on lasikuitukori ja putkirunkoinen auto ja siinä on pikkulohkomopari ja Powerglide-vaihteisto ja Fordin Strangen 9-tuumainen taka-akseli. Ja se on sitten nyt metanolikäyttöinen ja 2 turboahtimella varustettuna. Ja aika lailla omaa designia on melkein kaikki, että sillä itse on tiimin omissa jutuissa tehty kaikki jutut, että CNC-koneistuksista lähtien kaikki on itse tehty. No niin, semmoista se on.